get out of town. See the beautiful world around, wanna see it now. Sinne meni. Mä just kastelin tässä mun nää kasvihuoneen kasvit. Sitten mä taitin käydä kaupassa ostamassa vähän mansikoita ja jotain kivaa sinne, kun me mennään paljon. Niin, tai jatkoa edellisestä videosta. Mä kuvasin edellistä vlogia, että mä jatkoin. No, eli lopetin, että mä jatkoin eli seuraavan päivänä tätä vlogia. Niin me saatiin siinä viime videossa vuokrapalju meidän pihaan. Niin nyt me ollaan tänään menossa siihen. Niin nyt mä ajattelin, että mä hoidan kaikki muut hommat ensin, niin sitten me voidaan vaan lentoutua siellä paljussa. Kato. Kukan lehti. Nyt meidän pitää lämmittää vähän paljua vielä ennen kuin me päästään sinne. Se vesi oli jo vähän lämmintä, mutta ei silleen, että siinä olisi vielä niin kiva olla, niin me pistetään vielä eteille. Mä vaan esitän niitä sinne. Nyt lämmitetään lisää. Ai, ei syttynyt. Meillä on vähän märkää puuta, niin toi syttyminen kestää aina vähän oman aikansa. Kuka pääsee polskimaan? Minä. Niin. Minä pääsin myös polskimaan. Muistatko, milloin me oltiin viimeksi paljussa? Silloin, kun me oltiin mökkillä, eli oli se 2 vuotta sitten. Joo, koska viime vuonna me ei saatu mökkiä. Niin, oli korona. Saatu taas. Saavutaan mökkiä. Vaikka moni muukin halusi varmaan mennä mökille, koska ei ole päässyt. Sautiin. Mitä laulat? Sautiin. Saavutaan. Nipella, meidän pitää mennä kauppaan. Ole, nyt pääset kohta kunnolla polskimaan. Käydään kaupasta hakemaan vähän mansikoita. Äiti nostaa eka sut. 1, 2, 3. Hui! Kui! Nyt tultiin just kaupan pihaan, käydään ostamassa vähän mansikoita ja jotain kivaa juomaa. Mä ajattelin, mä olin nähnyt semmoista pommakin uutta, mikä on lasipullossa, niin mä ajattelin, että voisin ostaa sitä, jos sitä löytyy tuolta. Niin nähdään kohta. Nyt me tultiin kaupasta ja mä ostin tämmösiä juustotikkuja Lidlistä. Ja mä tykkään näistä niin paljon, että mä oon syönyt kohta puoli pakettia. Aika nää piti olla illaksi. Mut kello on jo 6 ja me joudutaan odottaa vieläkin, että se paljon lämpee. Appe kyllä olisi ollut vaan, että menee jo nyt. Niin. Vielä uudestaan. Aloitetaan hitaammin, mennä pikkuhiljaa, okei? Näin. Okei, vielä yksi kerta. Ihan rauhassa. On paljon valmiiksi, meille vähän syötävä. Ja toi nää mansikat jo tänne valmiiksi. Noin. Mä laitoin siihen koristeeksi vähän kukkia. Nyt Venlan pitäis vähän väistää, nostaa sen alas. Noin! Onko Venla hyviä mansikoita? Oliko se vähän kirpeä? Ei. Eikö? Tuon tämmöjä. Joo. Saanko Venla minäkin? Ei syö paskaa. Kaiken tuo elämä. Tosi hyvä. Sopii ihanasti. Sopiiko Venlaille hattu?
Lämmittelee tähän näin, mulla on Dennyksen kylpytakki päällä, koska siis mun tuli ihan kylmä jo, kun mä en oo yhtään semmonen, että mä en riehuni niin hyvin tuolla, niin sit mä haluan istua rauhassa, pojat hän puilee ja leikkiä Venla kanssa, niin sit niillä ei yhtään kylmä, mun tuli ihan hilponen, niin mä tulin lämmittelee välillä kokoneen uudestaan, nyt se on 32 asteista, että onhan se oikeesti siis lämmintä. Mutta siellä kun istuu, niin tulee kiinni. Se on niin eri asia, kun käy vaikka järvessä uimassa, kun kun ui, niin sit se on jotenkin eri asia, koska silloin tulee, niin kun liikkuu siinä vedessä, niin tulee lämmin. Täällä onkin ihana ilma, ihana aurinkopaiste. Päätettiin Dennyksen kanssa, että kyllä me halutaan oma palju. On toisen verran ihana, just kun siinä voi olla vielä sit talvellakin, koska kunhan se lämmitään puilla, niin pistää vaan pipon päähän ja sitten saunan jälkeen mennä siihen. Ja taas on puhun käsillä. Mut käy aina välillä niin, että on hirveästi siltän käsillä. Tää Dennyksen kylpytakki on vielä tosi iso. On ihana, koska tää on niin lämmin. Ja sitten tää on musta. Niin aurinko paistaa, niin se lämpenee. Loistiiko sun päällä, kun pojat loistaa? Noi! Hieno! Noi, hyvä Venla! Venla, tosi hieno! Hyvä kulta! Eikö vettä suuhun? Ei mennä. Hyvä! Oi! Niin hienosti, Venla, tulee niin hienosti. Hyvä kulta. Ihana. Mitä ei mene? Tuut suuhun. Ei tuu, ei. Ei tuu. Hienosti varo. Puhutko isot tytöt? Ihana kulta. Hyvä! Hyvä kulta.